Moikka moi. Meillä olisi tänään nyt tämmöinen paneelikeskustelu aiheesta toimivan podcastin resepti. Ja meillä on täällä pari panelistia. Minä olen Mira Vaurula IAB Finlandilta, mutta kuka olet, mistä tulet ja mitä podcastit sinulle merkitsee? Mä olen Elsa Kalervo. Mä olen Bauer Median eli Suomen suurimman radiotalon digital audio manager ja vastaan meidän podcast-liiketoiminnan kehittämisestä ja sen suuntaviivoista. Ja podcastit on mulle semmoinen niin kuin upea, vielä toistaiseksi uudehko, melko tuore media, jossa kaikki on mahdollista. Aika hyvä vastaus. Entäs toinen panelistimme? Mä oon Juhani Pajunen ja mä oon Suomen podcast-mediasta ja me ollaan Suomen suurin podcastien tuotantotalo. Ja mä oon itse ollut audion parissa 20 vuotta, toki podcastien parissa vasta muutaman vuosi, mutta audio on semmoinen mun juttu ollut vähän aina. No niin. Eli tällaisella porukalla ollaan nyt keskustelemassa. Ja miksi me ollaan keskustelemassa podcasteista osaamisen kehittämisen tapahtumassa on siitä syystä, että podcastien määrähän on kasvanut aika räjähdysmäisesti. IAB Euroopan analyysin mukaan Euroopassa on noin 700 000 podcastia lukuun viime vuodelta ja 29 miljoonaa jaksoa. Ja kasvutahti on semmoista 20-30% luokkaa, eli kovaa vauhtia, kasvava business. Mites Elsa, kuinka kovaa sun mielestä kuuntelu Suomessa kasvaa? No kyllä se kasvaa kovaa vauhtia, että sillä lailla podcastithan on jännittävä media, että ne on ollut olemassa noin niin kuin digitaalisessa mediassa jo pidemmän aikaa, tuolta niin kuin 2000-luvun melkein alkupuoliskolta, mutta Suomessa nyt sanotaan, että viimeisen 5-3 vuoden aikana täällä ollaan herätty ihan kunnolla siihen, että tämä on niin kuin varteenotettava media, varteenotettava niin kuin ajanviete kuuntelijoille. Ja jos nyt ajattelee, että radiomedia teki tuossa viime vuoden puolella, noin vuosi sitten, toteutti edellisen tämmöisen podcast-tutkimuksen, ja siellä vastaajat kertoi, että viimeisen viikon aikana reilu 20% oli kuunnellut podcasteja. Ja sitten jos katsotaan vielä vähän tarkemmin sitä, niin 15-29-vuotiaista tämä luku oli melkein tuplat. Ja kun puhutaan digitaalisesta kulttuurista, digitaalisesta mediasta, niin mehän tiedetään, että mitä pienemmät edellä, niin sitä sitten isommat perässä. Eli nuorethan ne vetää niin kuin sit vanhemmatkin ikäryhmät mukaan. Että kyllä mä oletan, että seuraavan kerran, kun tämmöinen vastaavanlainen tutkimus Suomesta saadaan, niin se luku niin kuin koko väestömäärällä on jälleen kerran sitten taas suurempi. Voisin tuohon jatkaa, että näiden lukujen lisäksi niin Podista on tullut uskottava viestintäväline. Et siitä esimerkki tämän viikon tiistailta, niin tämä Helsingin pormestariehdokas kokoomuksesta Juhana Vartiainen, niin hän ilmoitti Podissaan, että hän lähtee ehdokkaaksi. Niin mun mielestä se on jo esimerkki siitä, että se Podi ei ole vaan mikään marginaalinen juttu jossain, vaan se on ihan sama kuin, että ilmoitetaan Twitterissä tai annetaan yksinoikeushaastattelu jollekin medialle. Ja nythän on ihan viimeisimpänä Bruce Springsteen ja Barack Obamakin tekee Podia. Ja olen myös kuunnellut muutaman jakson tätä ja ihan mielenkiintoista päästä tällaisten henkilöiden ajatuksia kuuntelemaan. Okei, no mutta siis, eli podcastit on nyt niin kuin kasvava asia. Mutta jos mennään vähän tarkemmin tähän niin kuin aiheeseen toimivan podcastin resepti ja esimerkiksi suunnitteluun, niin Juhani, mistä lähdetään liikkeelle, kun halutaan aloittaa podcastin teko? No pitää, kun lähtee liikkeelle, niin pitää ensinnäkin ymmärtää, mitä se podi on ja mitä se ei ole. Ja mulla on tässä itse asiassa tämmöinen yksi slaidi, voitaisiin ottaa se tuohon ruudulle. Eli tämä on ihan todellinen esimerkki ja kertoo siitä, että kun meillä on puolen tunnin jakso, niin tässä esimerkissä 4/5, jotka starttaa sitä kuuntelemaan, niin kuuntelee sen ihan loppuun asti. Tuo luku toki vaihtelee vähän, joskus se on 70, joskus se voi olla jopa 90kin, mutta pointti on se, että podeissa enemmistö kuuntelee sen loppuun asti. Ja tämä erottaa esimerkiksi tubessa, että tubessa, jos on pidempi tube-video, niin se voi helposti olla 20-30%, mitkä katsoo sen loppuun asti. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Suomessakin niin ihan menestyneimmätkään podit, niin niiden ne kuulijamäärät ei ole hurjan hurjia. Me puhutaan tuhansista tai parhaimmissa tapauksissa kymmenistä tuhansista, eli verrattuna vaikka radioon, milloin helposti satoja tuhansia, puoli miljoonaankin kuulijaa, niin podit on siinä mielessä pieniä, mutta se podin juttu on se, että se kuulija on tosi sitoutunut.
Eli se kuuntelee tosiaan, tai lähes suurin osa kuuntelee sen loppuun asti. Jos on tämmöinen sarja, missä on vaikka 8 jaksoa, niin se kuulija kuuntelee siitä tyypillisesti 4-5 jaksoa. Eli silloin se kuuntelee yli 2 tuntia sen podcastajan asiaa. Ja tämä on se podin juttu. Ja kun lähtee podi tekemään, niin pitää ymmärtää se, että se on aika hidas se media. Ja sille ei saada suuria juttuja tai suuria kuulijamääriä. Ja silloin nimenomaan pointtina on se, että me tehdään jollekin aika pienelle yleisölle, mutta me tehdään sisältöä, joka sitä yleisöä ihan oikeasti sitten kiinnostaa. Niin tämä on ehkä semmoinen ensimmäinen, mikä pitää ottaa huomioon, kun lähtee podia tekemään. Joo. Kyllä joo, ehdottomasti. Ja niin kuin tästä Juhanin niin kuin hyvästä slaidista nähtiin, niin myöskin se aloitus siinä podcastissa se on tosi tärkeä. Eli se ensimmäinen droppi niissä kuuntelijamäärissä, se tapahtuu niin kuin oikeastaan muutaman ensimmäisen sekunnin aikana. Et silloin tehdään se päätös, että kuuntelenko mä tämän ja kuuntelenko mä sen loppuun asti. Ja se on super tärkeää. Ja myöskin se ensimmäinen jakso podcasteissa, eli jos ajatellaan podcast-sarjaa, niin useimmitenhän se on se ensimmäinen jakso, joka kerää kaikista eniten kuuntelua. Ja sitten jos ihminen on kuunnellut sen loppuun asti, tykännyt siitä, niin se on hyvin todennäköistä, että hän jatkaa sinne niin kuin tappiin asti sitten ja pysyy siinä sen podcastin mukana. Kyllä, podissa on nimenomaan vaikeutena on se, että miten saadaan ensimmäisen kerran kuuntelemaan. Mutta sitten kun me saadaan se kuulija kuuntelemaan, niin hyvin suurella todennäköisyydellä hän tosiaan kuuntelee loppuun asti, kuuntelee monta jaksoa. Mutta tuosta aloituksesta vielä mun täytyy sanoa, että toi on kyllä tosi yleinen, sanotaan ihan suoraan virhe mun mielestä, monissa podissa. Et siinä on ensin sellaista lätinää, että no mites meni talviloma, uskalsitko lähteä Helsingistä ja mites nyt sitten pääsiäislomaan ja aiotko ottaa koronarokotteen ja sitten jossain 5 minuutin kohdalla päästä asiaan. Tähän mulla on joku vasta-argumentoinut, että on eri tyylejä. Totta kai on eri tyylejä. Joku voi olla jutustelevampi, mutta kyllä siinäkin pitäisi päästä siihen pihviin tosi nopeasti. Ja mä sanoisin, että tommonen niin kuin jutustelu alku, se toimii silloin, kun ihminen on kuunnellut sitä vaikka 20 jaksoa. Se tuntee jo ne tyypit, niistä tulee vähän niin kuin ihmisen kavereita. Tähän toimii samalla tavalla kuin vaikka televisiosarja, että kun on tarpeeksi kauan katsonut niitä kauniita ja rohkeita, niin Brooke Rich on sun kavereita, niin ihan samalla tavalla myös podcast toimii. Silloin ne kuulumiset kiinnostaa. Mutta jos sä et tunne niitä tyyppejä, varsinkin jos sanotaan, että podcastin tekijät on sellaisia, että he eivät ole valmiiksi jostain mediasta tuttuja tai sosiaalisen median vaikuttajia ja se kuuntelija ei tunne niitä, niin kyllä siinä niin kuin nimenomaan, niin kuin sanoit, niin siihen pihviin pitää päästä aika nopeasti. Ja etenkin silloin, jos se pihvi on jotain muuta kuin tämmöisen niin kuin vaikuttajapodin niin kuin tyyppistä sisältöä, missä se sisältö rakentuu niiden ihmisten niin kuin mielipiteille ja tarinoille, niin se aloitus se on vaikea, mutta se on tosi tärkeä. Se on jo varsinkin, jos niin kuin ajattelee, että on aloittava podcast, joka alkaa eka podia tehdä, niin kyllä mä veikkaisin, että meidän vinkki on se, että suoraan asiaan ja tosi terävä kärki siihen heti alkuun, niin sillä tapaa saadaan yleisö. Kyllä. Joo, mä oon kuullut kans joskus perusteluja, että joku kaveri on lopettanut jonkun podcastin kuuntelun, koska kertojan ääni ei miellyttänyt. Että on se aika raadollista myös, että tämmöisetkin asiat voi niinku merkitä siihen, että jos vaan ei jostain syystä pidä. Ja nämä on niinku henkilökohtaisia tämmöisiä makuasioista, ei voi kiistellä myöskään, että jollekin toimii ja jollekin ei. Just näin. Mutta ääni on sitten, se on niin kokonaisvaltainen elementti sitten taas siinä. Kyllä. Mutta käsikirjoittaminen on myös tosi tärkeää. Mutta mitä Elsa sanoisit, että mitkä kysymykset on tärkeitä niin kuin alkumetreillä, kun lähdetään tekemään podcastia? No mä sanoisin, että ihan ensimmäisenä kannattaa ruveta miettimään, että kenelle tätä podcastia tekee ja miksi tekee. Että ne on ne kaksi kysymystä, mihin pitäisi ehdottomasti löytää se vastaus. Ja sen jälkeen näiden oikeastaan tukipilarien ympärille ja päälle rakentuu se sisältö. Ja voitaisiin ottaa seuraava slaidi. Slaidi tosta. Ja siis sanotaan näin, että vaikka olisi kuinka tunnettu, kuinka mielenkiintoinen hosti sillä podcastilla, jos sillä ei ole mitään sanottavaa, jos ei se ihan tiedä, että kenelle se puhuu, mistä se puhuu, niin ei sitä jaksa kuunnella. Eli se konsepti on tosi tärkeää ja myöskin se, että pysytään siinä konseptissa. Että jos annetaan lupaus kuuntelijalle, että tämä mun podcast on nyt tällainen, tässä käsitellään tätä aihetta, niin siinä on sitten parempi myöskin pysyä ja olla niin kuin pitkäjännitteinen sen asian kanssa. Toki jos näyttää siltä, että se ei toimi, niin sitä konseptia voi totta kai hioa ajan myötä, mutta lähtökohtaisesti niin se konsepti pitää pysyä koko ajan kirkkaana mielessä. On, ja tuohon mä voisin lisätä, että aika monelle mun kokemuksen mukaan niin kuin aloittavalle podcastajalle tulee nimenomaan se yllätys, että
hyvässä podcastissa se kohderyhmä on aika kapeasti määritelty. Et kun monesti ajatellaan, että Suomi on pieni maa ja jotta me saadaan mitenkään säällisiä kuulijalukuja, niin meillä pitäisi olla vähän laajemman yleisön tenhoa siinä. Mutta esimerkiksi meillä on, me ollaan tehty yhdelle lääkeyhtiölle sellainen podi, jonka nimi on Podiatri, ja se on pelkästään lääkäreille, siis pelkästään lääkäreille suunnattu. Mm. Meillä on siellä joka jaksolla 1000 kuuntelua, mikä on tosi iso määrä ottaen huomioon, että Suomessa on aktiivilääkäreitä 17 000. Joo, kyllä. Ja meillä on tosi kapea, mutta me ollaan pysytty siinä ja tiukasti räätälöity se sisältö heille, eli tosi marginaalisetkin aiheet voi toimia, jos se on nimenomaan niin kuin sanoit, että on määritelty se kohderyhmä, konsepti ja pysytään siinä systemaattisesti. Joo, ehdottomasti, että semmoinen ajatus, että tässä on nyt kaikille vähän jotain, niin se ei kyllä oikein tule toimimaan. Ja voitaisiin oikeastaan vilkaista sitten seuraava slaidi, missä puhutaan enemmän tuosta, nyt meni yksi liika siinä, enemmän tuosta niin kuin aiheen valinnasta ja kohdeyleisöstä. Että paljon niin kuin on, puhutaan siitä, että no mitkä aiheet sitten kiinnostaa, mitkä aiheet, minkälaiset konseptit ihmisiä kiinnostaa. Niin toi Radiomedia podcast-tutkimus tuolta viime vuodelta, niin tästä voi oikeastaan katsoa, että jos nyt otetaan tämmöinen karkea binäärijako, naiset ja miehet, että niin kuin mitkä aiheet kiinnostaa kaikkia tällä hetkellä, niin sieltä nousee tosi vahvasti viihde ja huppi. Ja jotenkin tuntuu, että mä veikkaan, että tämän koronavuoden tai vuosien jälkeen niin toi tulee vielä korostumaan. Eli semmoinen eskapismi, päästään siitä arjesta irti, saadaan jotain niin kuin hyvää, kepeätä sisältöä elämään, niin tällä hetkellä se toimii podeissa tosi hyvin. Ja sitten niin kuin komedia kanssa. Mun mielestä Suomessa ei vielä ole semmoista hirveän toimivaa niin kuin pitkäaikaista sketsipodcastia, että esimerkiksi niin kuin joku tämmöinen niin voisi olla ihan mahtava. Täytyy sanoa, että meillä on itse asiassa tulossa tuollainen. No mä kuulin huhua. Odotan innolla. Siis tulee Ylelle tuossa loppukeväästä. Me itse uskotaan, että siitä tulee menestys, mutta täytyy katsoa sitten, miten se performoi. Joo, ja sekin on, niin kuin, että vaikka sen kuinka ajattelisi, että tämä konsepti ja tämä kohderyhmä, nyt me ollaan löydetty se, niin se on kuitenkin aina pientä arvailua sitten. Ja se on siis, kyllähän näissä podeissa, niin kuin ihan rehellisyyden nimissä meilläkin on käynyt niin, että onhan meillä ollut podeja, mihin meillä on ollut hirveät ennakko-odotukset ja sitten se on flopannut. Ei ehkä nyt ihan täydellinen floppi ollut, mutta kuitenkin paljon pienempi, mitä me toivottiin. Vastaavasti on ollut sellaisia, vaikka toi lääkäripodi, minkä mä äsken sanoin, että ei me kuuna päivänä voitu uskoa, että meillä on 3000 eri kuulijaa jollain lääkäripodilla. Se tuntuu ihan utopistiselta se määrä. Näissä on aina tätä. Noin aihepiireihin mä sanoisin vielä sen, että mun mielestä niihin ei pidä liikaa fiksautua. Et esimerkiksi tuolla on vaikka tuo ihmissuhde ja perhe tai urheilu tai rikos ja jännitys, niin ne on myöskin sellaisia sarjoja, missä on tosi paljon tarjontaa. Eli uuden podin breikkaaminen siellä, niin se vaatii tosi hyvää konseptimiettimistä. Ja vastaavasti tosiaan, kuten sanoin, niin meillä on se lääkäripodi tai vaikka podi tekoälystä, mikä on tosi kapeen aiheen podi. Ja ne on menestynyt tosi hyvin, ne ei ole millään noilla listalla, ne on varmaan siellä 313 jossain tollaisella listalla. Mutta siltikin se voi, jos se löytää sen oman yleisönsä ja tekee sille. Kyllä. Totta kai eihän ne kuulijamäärät ole missään Veronika Verhon podin tasolla, se on selvää. Niin, ja ehkä tässä myöskin tulee se, että lähdetäänkö tekemään semmoista NS-valtavirtapodia vai lähdetäänkö ihan suoraan tekemään niche-podia, jossa se on niin kuin tosi kapea se kuuntelijaryhmä ja sitten hyväksytään se ja tavoitellaan nimenomaan sitä pientä ryhmää sieltä ja ollaan tyytyväisiä, kun se saadaan kiinni, eikä niinkään ehkä niin kuin tuijoteta sitä, että mille sijalle se nousee jossain listalla tai että kuinka paljon määrällisesti niitä kuuntelijoita siellä on. On, ja tuon määrän lisäksi, että se määrä on tietenkin yksi mittari, ja totta kai tärkeä mittari, mutta sitten just toinen, esimerkiksi just toi pitokäyrä, minkä mä äsken näytin, että miten moni kuuntelee loppuun, miten monta jaksoa se kuulija kuuntelee, monessa alustassa voi seurata tai tilata sitä podia, jolloin saa sitä aina alertin, kun tulee uusi jakso, paljon on näitä seuraajia tai tilaa, ja mun mielestä nämä on ihan yhtä tärkeitä mittareita, mutta näitä aika harva seuraa. Kyllä, kyllä. Joo, meillä on myös itsellä esimerkki, tähän on hyvä tähän kohtaan lisätä se, että meillä on Konversio-optimistit podcast-sarja IAB Finlandilla, käsittelee digitaalista markkinointia, sivuaa myös toki tekoälyä ja dataa, mutta pääsääntöisesti keskitytään just digitaaliseen markkinointiin, ja sekin on tosi
tarkka aihepiiri ja silloin se, että se lupaus on sitten yleisölle, että se sisältää sitä asiaa ja ei ole nyt ainakaan tarkoitus lähteä rönsyilemään tästä aiheesta. Ja sitten kun just tuossa oli toi viihde ja hupi, niin yksi ainakin siis Antti Holma on kyllä yksi semmoinen, jota itse fanitan ja Auta Antti-podcasti oli kyllä huvittavaa ja niin kuin hyvin viihdyttävää kuunneltavaa. Ja nämä on ehkä semmoisia sitten esimerkiksi vaikka niin kuin Auta Antti, meidän podcast, niin se oli varmasti tosi monelle suomalaiselle se ensimmäinen, minkä kautta sitten pääsi siihen podcast-maailmaan. Ylipäänsä kuuli tästä formaatista ja totesi, että hei, tämähän mulle toimii, jonka jälkeen on sitten tosi paljon niin kuin pienempi kynnys etsiä sitä niin kuin lisää sisältöä sieltä podcast-maailmasta, että tavallaan kun niinku yhdelle tulee tämmöinen hitti, niin se myös avaa väyliä sitten uusille kuuntelijoille. Toinen esimerkki, meillä joulukuussa tuli Kulju kertaa Saarinen, Rosanna Kulju ja Niko Saarisen hervottoman hauska, yleisöä hyvin vahvasti osallistava podcast, niin siitä on saatu myös semmoista palautetta, että tämä on nyt ensimmäinen podcast, mistä innostui ja sitten sitä kautta on ruvennut kuuntelemaan vaikka sitten ensin Nikon omaa ja Rosannan omaa ja sitten muita tämmöisiä vastaavanlaisia podcasteja. Et niitäkin on tosi monen tasoisia ja monenlaisia sitten ja se, että mikä sitten saakaan sen kuuntelijan ikään kuin sinne podcast-maailmaan, niin se todennäköisesti ei jää viimeiseksi podcastiksi, mitä hän kuuntelee. Kyllähän se näkyy näissä radiomediankin tutkimuksissa, että podeissa se yleisö karkeasti jakautuu kahtiin, että on ne, mitkä kuuntelee ja kuuntelee suht aktiivisesti, ja sitten on niitä, jotka ei kuuntele tai kuuntelee ihan satunnaisesti. Kyllä. Just näin. Tässä on tullut tosi paljon hyviä esimerkkejä erilaisista podcasteista ja tosiaan yksi kans, mikä oli itselle kans mielenkiintoinen asia, oli se, että minkälainen on hyvä jakson pituus, että niitäkin on vaihtelevasti, että voi olla todella pitkiä jaksoja ja silti niitä niin kuin jaksaa se kohderyhmä kuunnella, mutta sekin vähän sisältö ehkä määrittelee myös sitä. Mut Juhani, mitkä asiat on sun mielestä niin kuin rakenteessa ja sisällössä niin kuin niitä niin kuin tärkeimpiä? Ennen kuin mennään siihen, mä vielä poimin vähän tuosta jakson pituudesta, niin siitä on itse asiassa aika paljon tutkimustietoa ihan Suomesta ja maailmaltakin, että kyllä yleensä sellainen optimipituus on se noin puoli tuntia. Siis noin puoli tuntia. Totta kai on niitä podeja, mitkä on tunnin mittaisia tai puolitoista tuntisiakin, mutta niissä on sitten yleensä se, että ne on jonkun kapean aiheen vaikka pelaamiseen, missä on tosi sitoutunut fanikunta, ne jaksaa kuunnella puolitoista tuntia tai pidempään. Tai sinne rakentuu jonkun todella voimakkaan persoonan, kuten Jari Sarasvuo ympärille. Mutta harvalla meillä on sitä karismaa, jolloin mä sanoisin, että varmaan Elsa, oot suht samaa mieltä, että semmoinen turvallinen aloituspituus on ehkä se noin puoli tuntia. Mä sanoisin, että sen pituuden suhteen niin ei ainakaan yhtään pidennä sitä sen takia, että podcast on jotenkin longformia ja pitäisi olla pidempää. Ja maailmalla ollaan nyt jo huomaamassa semmoisia trendejä tämmöiseen niin kuin shortformimpaa, eli onkin niin kuin lyhyempiä, vähän tämmöisiä snack size podcasteja, niitä on syntynyt hirveästi viime aikoina. Et se, että mihin se sitten niinku meneekään, ja tietysti ihmiset kuluttaa sitä hyvin erilaisissa tilanteissa. Et toiseen tilanteeseen sopii se, että mä haluan nyt vaan painaa playta ja olla tässä niinku sen tunnin ja kuunnella tätä, syventyä tähän yhteen aiheeseen oikein kunnolla. Ja sitten taas toisaalta, niin nyt mä haluan vaan jotain nopeata, jonkun 5 minuutin piristyksen tähän päivään, niin sitten tämä sisältö sopii siihen paremmin. Et mä jotenkin niin kuin sanoisin, että kaikkia tarvitaan. Kaikkia tarvitaan. Sitten kun katsoo myös vaikka radiomedian tutkimusta, että missä podeja Suomessa kuunnellaan, niin siellä on matkat, työmatkat, liikunta, kotityöt, kuten ruoanlaitto, imuroiminen. Onhan ne, ei nyt yleensä mitään tunnin slotteja, että ehkä vähän lyhyempää. Mutta jos palataan Mira tuohon sun kysymykseen, että mitä vinkkejä mulla on, niin mä itse asiassa tein tuollaisen lyhyen listan. Eli jos mä saan seuraavan slaidin, noin, eli tässä on yleisiä podin tekemisen sudenkuoppia. Ja ensimmäinen mä sanoisin, että tosi tärkeä on casting, eli tämä on leffa- ja TV-maailmasta tuttu termi, tarkoittaa sitä, että ketkä on pääosissa tai vieraana siinä podissa. Ja tähän mulle on, kun mä oon tästä jossain webinaareissa tai seminaareissa aikaisemmin puhunut, niin mulla on tullut kritiikkiä, että no, että mä olen nobody ja mun podilla on 2000 kuuntelijaa. Totta kai, se on mahdollista, mutta se, mikä vähän siinä unohtuu, että jokaista Veronika Verhoa kohteen on 1000 sellaista, jotka on pyrkinyt tekemään sitä ja ei ole onnistunut. Ja varsinkin, jos halutaan pelata varman päälle, just toi, mitä Elsa sanoi, että ykköskaudella päästäisiin jo hyvään vauhtiin, niin kyllä silloin on aika hyvä
resepti on se, että ottaa mielenkiintoisia vieraita. Joo, ja sitten myös ei pelkästään, että ne on mielenkiintoisia vieraita, vaan myöskin sitouttaa ne vieraat omissa kanavissaan markkinoimaan sitä podcastia. Joo, tämä on nimenomaan ehdottoman tärkeää, eli se vaan, että on mielenkiintoinen vieras, ei riitä. Jos kukaan ei kuule sitä, että tämä vieras on siinä podcastissa, kyllä, just näin. Niin se ei auta. Silloinhan se ei paljon auta. Meilläkin on esimerkiksi, kun me tehdään paljon firmojen kanssa, niin voi olla asiantuntijoita vähän iäkkäämpiä, jotka on sit sitä sukupolvea, että ei ole välttämättä somessa niin paljon. Niin silloin mekin joudutaan monesti tekemään semmoinen aika raaka valinta, että me ei oteta vierasta, vaikka hän olisi substanssin ja todennäköisesti persoonankin ja esiintymisen puolesta hirveän hyvä, mutta jos hänellä ei ole somea, missä kailottaa tästä podista, niin silloinhan se ei oikein aja asiaansa. Ja toinen, kun mä tätä sanon, niin sitten monet ajattelee, että tarvitaanko jotain seiskajulkiksia. Ei tarvita, että vaikka tekoälyssä meillä, niin meillä oli Suomen herra tekoäly Antti Merilehto. Tuskin teistä kukaan on kuullutkaan ennen podia hänestä, mutta hän on siinä skeneessä se vaikuttaja. Niin, se kohderyhmä tuntee hänet. Se kohderyhmä tuntee hänet ja sitten että saadaan niin kuin tarjoltua kohderyhmälle. Eli tosiaan ensimmäinen on toi casting, siihen kannattaa panostaa. No sitten on toinen tietenkin se, että alustoja on isompia ja pienempiä. Me itse Suomen podcast-mediassa, me itse asiassa operoidaan monilla alustoilla, meillä ei ole mitään suosittuja, mutta sanotaan, että Suomessa vaikka isoja on tietenkin Spotify, se on iso, Apple Podcast, se on aika pieni, mutta se voi olla tällaisissa asiapodeissa aika merkittävä. Sitten on tietenkin teidän Podplay ja Radioplay, ihan merkittäviä alustoja, Supla on myöskin isoja. Eli mä sanoisin, että siitä ei ole haittaa, että se on pienemmilläkin alustoilla, mutta pitäisi tietenkin varmistaa, että se on ainakin näillä isoilla, mitkä on Suomessa merkityksellisiä, niin se on selvää. No sitten on toi pituus. Mä pistin tuohon alipituus, tuosta pituudesta me jo juteltiin, mutta sanotaan, että ainakin aloittavalle podille, niin mä sanoisin, että ihan semmoinen 5 minuutin pituus on ehkä liian lyhyt. Et kun podin tuossa, niin kuin me tuosta käyrästä nähtiin, niin ne, ketkä kuuntelee 5 minuutin kohdalla, kuuntelee sitä myöskin jossain 10 tai 15 minuutin kohdalla, että semmoinen tosi lyhyt, niin mä en ehkä siihen lähtisi. Niin riippuu taas ehkä siitä konseptista ja siitä sisällöstä, että jos katsotaan vaikka Radio Sodomaa, niin eipä ne niin kuin, nehän on alle 10-minuuttisia tai pauttia rallaa siinä kaikki ne jaksot. Ja siinä se toimii hirmu hyvin, mutta se on taas niin kuin konseptiltaan sellainen, että siihen se ei niin kuin siihen toimiskaan kyllä, välttämättä kyllä. Pidempi. Kyllä just tämä meidänkin huumoripodi, joka on tulossa, niin ne on tuosta 15-20 minuutin, eli lyhyehköä. Mutta sitten on jaksojen määrä, siitä me ollaan varmaan samaa mieltä, että meilläkin tulee paljon kyselyitä, että hei, voidaanko me testata, tehdään 2-3 jaksoa podia. Ja mä sanoin, että kun sä et testaa sillä mitään, että jos käy tosi hyvät säkä, niin se on suuri hitti. Mutta se voi yhtä lailla olla, että 2-3 jakson jälkeen kuuntelumäärät on todella pieniä. Mulla on tästä hyvä esimerkki. Yhdelle asiakkaalle tehtiin 8-osainen sarja. 4 jakson jälkeen meillä oli 1200 kuuntelua. Se koko 8-jakson sarja sai lopulta yli 20 000 kuuntelua. Mutta jos me oltaisiin sen ensimmäisen 4 jakson jälkeen tehty arvio, että jatketaanko, niin mä veikkaan, että asiakas olisi sanonut, että rahaa hukkaa ei tehdä. Ja tämä on myös sellainen, mitä niinku, itse toivoisi, että podcastaajat, jotka lähtee tekemään tai on jo aloittanut ja vähän tuntuu, että no ehkä tämä nyt ei lähde ihan niin lentoon, niin pitkäjännitteisyyttä. Tämä touhu tarvii pitkäjännitteisyyttä, että meilläkin on ollut tosi paljon semmoisia podcasteja, joiden ensimmäinen kausi ei välttämättä ole saanut hirveästi huomiota, sitten ollaan tehty toinen ja sitten se vasta niinku breikkaa ja ihmiset sen löytää. Elikkä, ja tämä on myöskin semmoinen, minkä niinku mainostajilta kuulee tämmöisen toiveen, että kun olisi tällaisia pitkäjännitteisiä monia vuosia niin kuin pyöriviä podcasteja, joissa katsotaan tulevaisuuteen sen tekemisen kanssa, niin myöskin mainostajat arvostaa tämmöistä tosi paljon. Kyllä. Ja toi on Suomessa iso ongelma. Me kuullaan ihan samaa, että kun moni lähtee tekemään podia ja sitten kun kuulijamäärät on pienet tai jos haetaan kaupallista yhteistyötä, niin niitäkään välttämättä heti alkuun ei ole hirveästi, niin sitten motivaatio droppaa. Niin, tämä vaatii duunia. Niin. Se ei ole vaan semmoinen, että tuohon vähän nyt sitten vasemmalla kädellä pikkusen höpötetään mikrofoniin ja sitten tulee sukseita. Joo. Ei se niin mene. Tämä on ihan sama kuin tubettaminen. Kaikessa somessahan on vähän se illuusio, että se on hirveän spontaania ja sellaista, että mä nyt vähän teen ja niin edespäin. Mutta se on ihan sama kuin katsoo Suomen huipputubettajia, niin nehän tarkkaan, ne tosi tarkkaan suunnittelee, miten ne tekee, niillä on ammatti. Valaistukset, äänet, kyllä. Kaikki tällaiset. Ei se ole vaan sitä, että mä nyt tein näin.
ja se näyttää hirveän hyvältä. Se on mietitty touhuun. Se on mietitty ja mehän käydään tätä niin kuin valokuvista Instassa. On näitä ilman meikkejä ja meikillä kuvia tähän. Ja se sama ilmiö niin kuin muutenkin ja podeissa on ihan sama juttu. Kyllä. No, mulla oli vielä tuohon loppuun, mulla oli A-studion puhetapa. Se tarkoittaa, otatko vielä, noin, kiitos. Eli oli tämä A-studion puhetapa, mikä tarkoittaa sitä, että tämä lähinnä sellaisissa, jos on niin kuin yrityspodi tai tämmöinen organisaatiopodi tai on asiapodi, niin kannattaa muistaa, että kaikissa tutkimuksissa tulee se, että podin tärkein kuuntelusyy on viihtyminen. Siellä on se uuden oppiminen on tärkeä, mutta viihtyminen on ykkönen. Eli vaikka sulla on asiaa, niin ei siitä tarvitse tehdä väitöskirjaa. Tämä ei mene vertaisarviointiin yhtään minnekään. Eli tee siitä kuitenkin niin, että se on sellainen kivasti soljuva, sopivan viihdyttävä sille ihmiselle, että se ei ole liian vakava. Ja sitten tuosta markkinoinnista, väärästä markkinointikanavista ja markkinointi väärään aikaan, eli tästäkin totta kai tämä riippuu podista ja niin edespäin, mutta sanotaan yleisesti ottaen, niin maksullinen somemarkkinointi ei konvertoidu kuunteluiksi kauhean hyvin. Se, mikä on ehkä just se paras, on tämä, mitä äsken just juteltiin, että ota vieraita, sovi heidän kanssa, että he jakaa sen. Se on varmaan paras markkinointikanava. Siitä on totta kai voi ostaa mainontaa. Esimerkiksi teidänkin Podplay-alustalta voi ostaa, että sinne saa vaikka sen podin trailerin pyörimään. Ja se on ihan tehokas tapa myöskin. Ja sitten jos markkinointi väärään aikaan, niin oikeastaan liittyy siihen podin elinkaareen. Eli kun se on hidas media, niin moni tekee niin, että se markkinointi keskittyy siihen, kun se podi alkaa. Ja totta kai silloinkin pitää kertoa siitä. Mutta kannattaa muistaa, että kun se elinkaari on kuukausia, niin markkinoida niiden kuukausien aikana, eikä vaan siinä alussa, kun se tulee. Niin, koko homma. Kaikki kaipaa sitä pitkäjännitteisyyttä. Niin. Kyllä. Ja tosiaan podcast yleensä, niin harvoin on semmoista niinku vanhenevaa sisältöä. Et esimerkiksi meilläkin mielenkiintoista katsoa tätä listaa tälleen meidän podcastin näkökulmasta. Toki me nyt ehkä Pasin kanssa hosteina voidaan lukeutua nobodyiksi, mutta taas toisaalta skene on digimarkkinointi ja meillä on digimarkkinoinnin asiantuntijoita vieraana. Että tavallaan se on siinä skenessä sitten taas ehkä tunnettuja henkilöitä. Ja tosiaan pituudesta mielenkiintoista myös, että meillä vaikka yritettiin tehdä ehkä puolituntisia jaksoja, niin lopulta ne venyi 45-50 minuuttia, koska on ihmisiä, joilla on paljon asiaa. Toki niin kuin käsikirjoittaminen on tosi tärkeää myös siinä, mutta siitä tuli meille luonteva jaksopituus ja jostain syystä kyllä ihmiset jaksaa ne myös kuunnella. Jos on täyttä asti. Asiaa, niin kyllä. Jos se kantaa, jos se niin, kestää, niin kyllä. Silloinhan siinä ei ole mitään pahaa. Kyllä. Ja tosiaan toi A-studion puhetapa, niin mekin kyllä ollaan tarkoituksen omaisesti pyritty pitää semmoinen rentous siinä kaikessa keskustelussa, että saa, niin kuin, ei tarvitse olla niin kuin ihan niin jäykkää se kokonaisuudessaan. Mutta joo, tosiaan puhuttiin nyt tuosta markkinoinnistakin vähän, mutta Juhanille ehkä sulla oli tästä ihan diakin tulossa, mutta jos haluaa aloittaa tämän podcastarjan, niin kauan se vaatii? Puhuttiinkin tästä, että se on pitkäjänteistä tekemistä. Se on aika pitkäjänteistä. Nyt voitaisiin ottaa vielä yksi slaidi tuohon näkyviin. Eli tässä on mulla ihan, tämä on ihan todellinen esimerkki yhdestä meidän podista. Tuossa on 1,5 vuoden ajalta noi käyrät. Ja niin kuin näkyy, niin se kuuntelumäärä kasvaa kausi kaudelta. Ja vaikka tuossa ehkä tuo eka kausi näyttää, että se olisi ollut tosi pientä, niin tuo eka kausikin oli itse asiassa joku 50 000 kuuntelua, että se oli ihan merkittävä määrä. Toinen, mikä tästä näkee, että niin kuin huomaatte, niin se piikki on jokaisen kauden sisälläkin tosiaan yllättävän myöhään. Että jos katsoo vaikka kakkoskautta, niin se on startannut joskus loka-marraskuun vaihteessa ja se kuuntelupiikki on pitkälti tammikuun puolella. Mutta tämä on just sitä, että tämä on 1,5 vuodessa noussut, niin kuin Elsa sanoi tuossa, niin monen podin eka kausi voi olla aika vaatimaton, mutta sitten se voi sieltä nousta, jos sitä systemaattisesti tekee. Ja tässähän hienoa on myöskin se, että usein sitten, jos se tunnettuus kasvaa toisella, kolmannella kaudella, niin myöskin sitten ne ensimmäisen kauden jaksot saa lisää kuuntelua. Eli tosi usein ihminen sitten loppuviimeksi aloittaa aina sieltä alusta. Tai saattaa kuunnella jonkun jakson sieltä, jos se tykkää siitä, niin hän lähtee sieltä sitten ihan alusta systemaattisesti kuuntelemaan kaikki jakson. Joo, kyllä itse asiassa tästäkin kuuntelusta, mikä tuossa käyrässä on, niin toi on siis kokonaiskuuntelu. Eli toi ei tarkoita sitä, että kolmannella kaudella olisi kuunneltu kolmannen kauden jaksot, vaan tuosta on tosi iso osa, varmaan siis 30-40 pinnaa menee niihin vanhempiin kausiin. Just näin. No niin, hyvä. Kaikkea ei ehitä tässä keskustella
telussa valitettavasti käymään läpi, mutta otetaan lyhyesti loppuun vielä vähän tästä niin kuin podcastien tulevaisuudesta. Niin mikä on niin kuin seuraava taso niin kuin Suomessa, että mihin me ollaan niin kuin menossa? Onko voida katsoa mallia tuolta meidän rakasta naapurista vai mikä olisi se niin kuin suunta Suomessa? No kyllähän siis, jos rakkaalla naapurilla viittaat Ruotsiin, niin siellähän podcast-business toki on tosi paljon Suomea edellä. Se johtuu monista tekijöistä, muun muassa siitä, että heillä on isompi kielialue. Että Suomessahan, niin kun puhutaan näistä kuuntelijamääristä, niin täytyy aina muistaa, että tämä meidän kieli on sellainen, että vain me täällä omassa poterossamme sitä kuunnellaan, ja meitä ei kuitenkaan loppuviimeksi ole ihan hirveän paljon. Mä näkisin niin kuin podcastien tulevaisuuden on ensinnäkin niin kuin valoisana, eli saturaatiopistettä ei missään nimessä ole niin kuin millään tasolla vielä saavutettu, eli kuuntelu varmasti kasvaa, se valtavirtaistuu, niin kuin Juhani tuossa alussa jo viittasit siihen, että siitä on tulossa ihan täysin ja onkin jo täysin tämmöinen varteenotettava media niin kuin kaikkien muiden digitaalisten medioiden joukkoon. Ja sitten mä niin kuin ehkä itse näkisin mielelläni nimenomaan semmoista podcastejen osalta, että niihin panostetaan enemmän tulevaisuudessa. Eli jossain vaiheessa silloin, kun media oli vielä aika uusi ja tuore, niin se riitti, että laitettiin se mikrofoni pöydälle ja painettiin playtä ja alettiin jutustella. Enää se ei riitä, eli tarvitaan tämmöistä enemmän niin kuin editorial-materiaalia, journalistisia podcasteja, hyvin käsikirjoitettuja, tosi viimeisen päälle tuotettuja. Ja tämmöistä. Ja se näkyy myöskin siinä, että ihan selkeästi kuuntelijat myös kaipaa ja odottaa sitä laatua. Joo. Kyllä toi on ihan selvää, että sanoisin, että varmaan yleistrendi on nimenomaan se, että tulee ammattimaisemmat tuotannot. Kyllä. Et se on nykyään jo aika hyvä, että se tekninen äänenlaatuhan on lähes poikkeuksetta hyvä, mutta se sisältö... Ja se ei vaadi kauheasti, se on aika niin, halpaa se, ja helppoa. Se on nykyään aika simppeliä, mutta se, että nimenomaan siihen sisältöön ja sitten sellaisiakin genrejä, mitkä on, että sellainen talk show, podcastin perusmuotoet on, niin kuin me tässä, on hostia, niin, kyllä. Kaksi vierasta, niin tämähän on niin kuin aika helppo tehdä. Mutta sitten jos on vaikka jotain dokumentaarista tai sitä komediaa, niin se oikeasti vaatii taustatyötä todella paljon. Kyllä. Ja se on niin kuin, mä uskon, että sinne mennään. Tuosta Ruotsista täytyy vielä kommentoida, että se Ruotsi on itse asiassa aika huono vertailukohde, koska Ruotsi on podeissa ihan maailman huippua. Kyllä. Ja ehkä monilla on yllätyksenä se, että kun katsoo Suomen, miten Suomessa podeja kulutetaan, niin me ollaan maailman mitassa ehkä aika keskitasoa, ei mitenkään poikkeuksellisen huonoja, että se täytyy myöskin muistaa. Mutta sitten on yksi sellainen genre, mihin mä uskon, ja mä uskon, että seuraava iso hitti, tai yksi isoista seuraavista hiteistä tulee olemaan mummopodi. Mä just meinasin kanssa sanoa, että keski-ikäisille ja sitä vanhemmille, koska tällä hetkellä siis sisältöä on tosi paljon nuorille ja niille, jotka paljon sitä podcastia kuluttavatkin, jotta me saadaan se vanhempi ikäpolvi mukaan tähän niiden niin kuin nuorten kelkassa, niin tarvitaan heille sitä sisältöä, mikä heitä kiinnostaa. Kyllä, kyllä. Ja tähän nähdään niin kuin kaikesta muustakin, että ensin uudet somemuodot omaksutaan nuoressa päässä ja sitten se ajan kanssa menee sinne ylös. Ja meillä ei ole vielä mummopodia. Jos jollain on mummopodi-idea, niin ottakaa yhteyttä. Mielellään jutellaan. Mutta meillä on yksi podi, mikä on kuitenkin siis, mikä kohdeyleisö on yli 50-vuotiaat. Ja se näkyy aika hauskoissa asioissa, että Spotifystahan näkee sellaisen nippelitiedon, että mitä musiikkia ne kuulijat kuuntelee. Joo. Ja kun siellä hyvin tyypillisesti on jotain JVG:tä tai Almaa tai vastaavaa, niin tässä meidän 50-vuotiaassa podissa siellä on Rolling Stones. Mahtavaa. Eli kohderyhmä on hyvin tavoitettu. Joo, hienoa. Mitäs Elsa, minkälaista podcast-sisältöä sä vielä kaipaat Suomeen? Mikä puuttuu vielä? No kyllä siis justiinsa tämä niinku vanhemmalle sukupolvelle menevä podcast ja niin kuin tässä tuli jo niin kuin tämä tämmöinen komedia tai ihan niin kuin tuotettu sketsipodcast, ja sitä kyllä odotan innolla, että sellaisia alkaa tulla. Ja sitten ehkä jos näitä kohderyhmiä ajatellaan, niin meillä on Lasten sadut podcast, joka on ehdottomasti yksi meidän kuunnelluimpia podcasteja. Niin selkeästi myöskin sitten lapsille kaivataan lisää sisältöä. Meillä on myöskin yksi satupodcast, mikä on ollut ihan huippusuosittu, ja sen julkaisusta on nyt jo 1,5 vuotta, mutta se on edelleenkin, se saa tuhansia kuunteluita kuukaudessa.
Ja sitten ehkä niinku yksi sellainen, mitä mä povaan ja mitä mä myöskin toivon, että sitä tulee enemmän. Jos ajatellaan näitä vaikka meidän hittejä Auta Anttia, Kulju kertaa saarista, niissä hyvin vahvasti on semmoinen niinku, idea, että otetaan se kuuntelija mukaan siihen podcastiin. Ja ikään kuin, että se onkin niinku kahden välistä jo se, että podcastin... Podcasthan on niin kuin viestintäkanavana hyvin niin kuin yhdensuuntainen, mutta se, että tulee uusia avauksia, uusia ideoita siihen, miten saadaan sitä kahdenvälistä vuorovaikutusta podcastaajan ja yleisön välillä, niin se on varmasti semmoinen, mikä tulee nousemaan ja se yleisöä selkeästi kiinnostaa. On, niin mä uskon, siis Tube-maailmassahan on näitä fanitapaamisia kyllä, niin edespäin koronan jälkeen toki, niin mä uskon, että podissa tulee tapahtumaan ihan samaa. Kyllä. Hei, hienoa. Tähän olisi tosi hyvä lopettaa. Tosi hienoja ajatuksia ja hienot keskustelut. Kiitos Elsa ja Juhani. Kiitos. Tässä oli meidän Kiitos. Podcast, toimivan podcastin resepti. Siitä vaan sitten tekemään. Kiitos.